esitellään tämmönen puolalainen lieriönniittokone. Tässähän on periaate semmonen, että tässä on tämmöset pohjassa tämmöset vapaasti pyörivät lautaset. Ja sitten tässä yläpuolella on toinen lautanen, jossa on terät. Tämmöiset terät, joita sitten pyörittää niin tuossa palkissa niin oleva hammasratasvälitys. Ja tässä takana niin tässä on sitten ihan kiilahihnalla menee tuohon kulmanvaihteeseen tuo voima. Tuo teräpalki nosto on hydraulinen. Tuossa akselissa niin tässä on vakiona niin on semmoinen vapaa kytkin tuossa. Et ei välttämättä tarvii olla tuommoista vapaa kytkin nivelakselia. Mulla on kyllä nyt tuossa semmoinen paikallaan. Työleveyttähän tässä on semmoinen joku 1,80 m. Ei mikään kauhean leveä, mutta ihan riittää tämmöiseen pieneen käyttöön hyvästi. Ottaisi miten se pelittää käytännössä. Lasketaan tuo. Aha, niin. Jos tuo lukitus tuossa avata ensin. Ei onnistu yhdelläkään, niin pistetään välillä kuva pimeäksi. No niin, eli tuo salpalaite pitää tuosta narulla vetästä, sitten se laskeutuu tuosta ihan. Noin, ja sitten vaan konetta maahan ja kökäillään silmään ja tuosta ulosoton kytkimestä. Sitten voi lähettää. Heinä on tämmöstä vanhaa limoteitä. Välillä on tuolla yläreunassa aika sakea apiilikkokin. Ja tää nyt on ihan tunnoton oikeastaan tälle, mitä tällä niittää. Ei mennä ohi. Niin tässä ei tosiaan remmi luista eikä tarvii siitä huolehtia. Niin kuin mulla oli se edellinen kone oli nokka. Se oli lautasniittokone ja siinä oli hihnalla oli terälautasten pyöritys, niin se oli kyllä tosi tarkka sitten. Ei oikein märkää heinää, jos niitti, niin piti olla remmi tiukalla ja siitä huolimatta niin saattoi olla, että se rupesi luistamaan ja sitten kun se vähän luistaa, niin se kyllä remmi häviää savunannin alta aika yksikön. Tässä ei mulla ole nyt niittovauhtina kuin joku vajaa 10 kilometriä tunnissa, kun ei viitti, tuossa on niin epätasaistakin välillä, että ei kuski meinaa pysyä tuolla penkillä, niin tuo ei ole mikään kiire niitellä. Tää on pelkästään tähän niitellään vaan tämä niin tähän maahan.
Joo, ei ole kyllä oikeastaan mitään huonoa sanottavaa tästä niittokoneesta. Että toki tietysti ainahan voisi olla, että työleveyttä voisi olla enemmän, mutta toisaalta niin kun ei tääkään traktori on mikään kauhean iso, niin ei keikuttele sitten tuolla pahemmin, niin kuin sitten mulla on tuo niittomurskaan Kroneen nostolaitesovitteinen, niin se ei ole tämän kokoista traktoria, niin keikuttaa kyllä ihan kun sattuu sopiva kantti olemaan. Tässä on vähän tätä lakosta apilaa, niin ei tää on niinku tästä mopsiskaan, että tää kyllä menee ihan kun voisi olla vaikka 15 kilsaa tunnissa niin niittovauhti, mutta se alkaa olla sitten jo meikäläiselle niin huonolla selällä ja tämmöisellä vähän huonolla traktoriistumellakin jo vähän turhan kova vauhti. Joo, ajellaan nyt tää kierros tässä loppuun, niin eipä tää tämän kummempia. Tässä vaan ajellaan kiekkoja. Kone on pelannut kyllä hyvin. Tää on mulla nyt onko tää nyt ollut kaksi kesää, kun mulla on ollut ja semmonen 18 hehtaaria tulee kesässä tätä niittohommaa. Tää ei ole kertaakaan mulla mennyt tukkoon, että hyvin tää selvittää, vaikka olisi niinku sakkeampaakin ja isompaa mälliä tuolla tulossa, että siinä mielessä se joskus se lautasniittokone, niin se jäi silleen vähän ouvosti aina. Sattui semmonen sopiva heinä, niin se rupesi lanaamaan niinku vähän alla. Tai sitten siinä vähän peräpalkin alle tarttui joku turve tai heinäpaakku, niin sitten se meni niinku tukkoon. Joo, tässä tällä tavalla jatkuu tää homma. Niin lämmintä on täällä traktorin pukissa kyllä vieläkin, vaikka vähän viileäkin päivä. Joo, no eipä tässä muuta. Lopetellaan tämä video tähän.